Tämä video kertoo leikki-ikäisen lapsen kaltoinkohtelun tunnistamisesta hoitotyössä. Opinnäytetyö on tehty työelämäyhteistyössä Tampereen ammattikorkeakoululle. Videon ovat tehneet Eerika Loppi ja Hilkka Kähkönen. Kaltoinkohtelun esiintyvyys. Maailmanlaajuisesti 6/10 joutuu säännöllisesti kokemaan fyysistä tai psyykkistä kaltoinkohtelua. Kaltoinkohtelun vuoksi jopa 1/4 lapsesta Euroopassa joutuu vaaraan oman henkisen sekä fyysisen terveyden puolesta. 0-3-vuotiaat ovat erityisessä riskissä haavoittuvuutensa vuoksi. Alaikäisistä perhe- ja lähisuhdeväkivallan uhreista 22% on alle 5-vuotiaita. Suomessa 2024 viranomaisten tietoon tuli 2800 tapausta, jossa vanhempi oli kohdistanut lapsensa väkivaltaa. Kaltoinkohtelun tunnistaminen. Kaltoinkohtelun tunnistaminen voi olla haastavaa. Lapsi ei aina oireile tavalla, jolla kaltoinkohtelu olisi helppo tunnistaa. Väkivalta ei aina jätä näkyviä merkkejä. Tunnistamista hankaloittaa se, että lapsi ei osaa kertoa kaltoinkohtelusta, häpeää tapahtunutta, lapsi luulee kaltoinkohtelua normaaliksi ja lapsi kokee syyllisyyttä tai pelkoa seurauksista. Epäily lapsen kaltoinkohtelusta voi tulla esimerkiksi lapsen ulkoisesta olemuksesta, käyttäytymisestä, oireista, väkivallan merkeissä lapsessa tai lapsen puheista. Lasten kanssa työskentelevät ihmiset ovat avainasemassa kaltoinkohtelun tunnistamisessa ja siihen puuttumisessa. Fyysisen kaltoinkohtelun tunnistaminen. Lapseen kohdistunut fyysinen pahoinpitely on väkivaltaa, joka aiheuttaa kipua tai vahingoittaa terveyttä ja pahimmillaan johtaa lapsen kuolemaan. Fyysinen kaltoinkohtelu voi olla muun muassa lyömistä, polttamista, ravistelua tai puremista. Mahdollisia merkkejä voi olla mustelmat tai murtumat kasvoissa, selässä, jalkojen takaosissa tai takapuolessa, hoidon hakemisen viive, aikuisten vähättely vammoista sekä useat eri vammat. Myös kuritusväkivalta, jossa aikuinen pyrkii rankaisemaan tai säätelemään lapsen toimintaa aiheuttamalla kipua tai epämukavaa oloa, on pahoinpitelyä. Arviolta 60% fyysisestä kaltoinkohtelusta näkyy jälkinä ylävartalon ja pään alueella. Psyykkisen kaltoinkohtelun tunnistaminen. Psyykkinen tai henkinen kaltoinkohtelu tarkoittaa henkisen väkivallan tahottomia tai tahallisia tekoja, jotka voivat vahingoittaa lapsen psyykkistä hyvinvointia. Psyykkisen väkivallan tekoja ovat muun muassa liikkumisen rajoittaminen, alistaminen, eristäminen ja huutaminen. Psyykkisen kaltoinkohtelun merkkejä voi olla yökastelu, vaatteiden tai hiuksien imeskely, pureminen, unihäiriöt, vetäytyneisyys, korostunut halu miellyttää vanhempia sekä puhehäiriöt. Seksuaalisen kaltoinkohtelun tunnistaminen. Lapseen kohdistunut seksuaalinen hyväksikäyttö voi olla esimerkiksi lapsen sopimatonta koskettamista, lapsen pakottamista katsomaan aikuisten välistä seksuaalista toimintaa, pakottamista koskettamaan aikuisten sukuelimiä, lapsen käyttäminen pornografisen materiaalin tuottamisessa sekä lapsen alistaminen seksuaaliselle sisällölle. Seksuaalisesta hyväksikäytöstä voi kertoa lapsen liiallinen tieto seksuaalisista aiheista, mielialan vaihtelut, itsensä vahingoittaminen, raskaus, sukupuolitaudit, näkyvät fyysiset vammat tai painajaiset. Myös suun terveydentilasta voidaan huomata merkkejä laiminlyönnistä ja seksuaalisesta hyväksikäytöstä. Tarpeiden laiminlyönnin tunnistaminen. Lapsen tarpeiden laiminlyönti voi esiintyä muun muassa fyysien tarpeiden laiminlyöntinä, hylkäämisenä, ohjauksen tai ravinnon puutteena, ylikontrollointina ja rankaisemisena. Ravitsemuksen laiminlyönti voi esiintyä liikalihavuutena, äärimmäisenä laihuutena tai kasvuvauhdin muutoksina. Muita merkkejä laiminlyönnistä voi olla lapsen sopimaton vaatetus, lapsella ei ole tilaa leikkiä, liian vähäiset lelut ja aktiviteetit takaamaan lapsen uuden oppimisen. Kaltoinkohtelun erilaisista muodoista 0-4-vuotiaiden kohdalla eniten esiintyy lapsen tarpeiden laiminlyöntiä. Terveydenhoidon laiminlyönnistä voi kieliä hoitamattomat vammat, lääkärikäyntien ohittaminen ja valvonnan puutteesta aiheutuneet toistuvat vammat. Leikki-ikäiselle ominainen käyttäytyminen. On hyvä osata kuitenkin erottaa lapselle ominainen normaali käyttäytyminen väkivallasta. Esimerkiksi lääkärileikit ovat normaali osa lapsen omaa seksuaalisuuden tutkimista. Leikki-ikäisenä lapset herkästi sattuttavat itseään erilaisissa leikeissä ja siksi pienet tapaturmat leikki-ikäisille ovat tavallisia. Lapsen kaatuessa mustelmia ja murtumia esiintyy todennäköisemmin leuassa, säärissä, kyynärpäissä ja polvissa. Lastensuojelu. Lastensuojelulaki takaa lapselle oikeudet turvalliseen kasvuympäristöön, monipuoliseen ja tasapainoiseen kehitykseen sekä erityiseen suojeluun. Kaikki terveydenhuollon ammattihenkilöt ovat lain mukaan velvollisia salassapitosäännösten estämättä viipyilemättä ilmoittamaan hyvinvointialueelle, mikäli he ovat työssään saaneet tietää lapsesta, jonka huolenpidon tai hoidon tarve
kehitystä vaarantavat olosuhteet tai oma käytös edellyttää lastensuojelun tarpeen selvittelyä. Ensisijainen vastuu lapsen hyvinvoinnista on vanhemmilla ja muilla huoltajilla. Kaltoinkohtelua kokeneen lapsen tukeminen. Perhettä ja lapsen hyvinvointia voidaan tukea erilaisin keinoin. Lapsen hyvinvointia voidaan tukea esimerkiksi lapsen sijoittamisella, huostaanotolla, sijaishuollolla sekä jälkihuollolla tilanteen niin vaatiessa. Vanhemmuustaitojen ohjauksella ja aikaisella interventiolla voidaan vaikuttaa vanhemmuustaitoihin sekä lapsen ja vanhemman vuorovaikutukseen. Lapsen kuntoutumista voidaan tukea erilaisin terapiamuotojen sekä psykiatrisen hoidon avulla. Perhetyö, tehostettu perhetyö ja perhekuntoutus ovat keinoja tukea koko perhettä. Tässä joitakin hyödyllisiä sivustoja aiheeseen liittyen. Linkit sivustoille löydät videon kuvauksesta. Kiitos kun katsoit tämän videon.